Tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Eiliseen tapaan meillä on Pavel Tresnak, Perposta ja Kai Stenius Loimusta kommentoimassa ottelun kulkua. Ottelusarja jatkuu ainakin yhden ottelun verran vielä sunnuntai Rovaniemellä. Loimu voitti tänään 3-0. Täällä on tiistaina. Täällä on tiistaina, totta. So, Pavel, again same question. How did you see the game? No, first congratulations for the victory for the home team, that is sure. And how the game is simple, the home team, they don't have practically really nothing to lose, because it was after 3-0 back, you start to play very free, and they take high risk of service, and the difference between yesterday and today was clear. They continue with the high risk of service and with success and very well, and so no one team can we cannot resist. Yesterday it was the case. We can set our quality of the service against, and we win the battle over the confidence, and that was the case today. That is simple. The home team was strong all the game. Okay, eli Pavel totesi ensinnäkin onnittelu Loimuun voitosta. Ja totesi, että Loimulla oli aika paineeton lähtöasetelma tähän peliin. 3-0 tappioasemalla, niin siinä ei oikeastaan mitään hävittävää enää. Voi lähteä aika rennosti pelaamaan. Ja sitten, että ero eilisen ja tämän päivän välillä oli aika iso. Ja Perpo ei ihan löytänyt sellaista itseluottamuksen tasoa ehkä, mikä eilen oli otteessa. This is maybe a fool question, but did you try your best? Look, I say still yesterday I have high respect for the home team. They are many quality, and they prove it also in the competition, that because we lose the competition game. But that is the new system is that we must win 4 times, and Loimu must still win 3 times. We only won. We have next match point in 2 days in Rovaniemi, and I'm not so sure that we will be like today. Eli kysyin että yrittikö Perpo nyt parhaansa tänään, ja vastaus oli kutakuinkin niin, että kunnioitti vastustajaa runkosarjassakin, he hävisi täällä. Ja sitten hän muistutti tästä realiteetista, että Loimu tarvitsee edelleenkin 3 voittoa ja he 1. Heillä on seuraava ottelupallo tässä sarjassa sunnuntaina. Ja hän epäilee, että heidän joukkue ei tule olemaan saman näköinen kuin oli tänään niin sunnuntaiottelussa Rovaniemellä. Mites Kaitsu, sun näkövinkkelistä, miten ottelu meni? Se alkoi just sillä tavalla, että alku oli meille tärkeä, että siihen me satsattiin, että silloin pitää saada pieni niska penkkiä. Se onnistui ja vei koko pelin läpi. Et yllättävän vaikutuksen näytti vastustaja tänään. Haluatko sanoa pelaajia? Pelaajia eilen nostettiin muutama pelaaja vähän negatiivisessa mielessä esiin. Onko tänään aihetta samaa vai löytyykö positiivisia suorittajia? No kyllä tuo koko seitsikko, kun pelasi, niin täytyy sanoa, että pelasi kyllä hienosti. Siellä Petras, just ne mitä eilen perättiin, niin Simppa oli loistava ja Jimihän oli hurjan hyvä, ja Kimmokin niin 11+11 on aika kova lukema. Ja Heke pelasi liberoissa, yli 70 vastaanottoa, kyllä hieno. Millä keinoilla tämä sarja jatkuu vielä tiistaina täällä Aisiossa? No se jatkuu ilman muuta. Tällä tavalla jatketaan siellä, että mä luulen, että tehdään niille paineet, että tiistaina pelataan täällä, tänne on ikävä tulla. Tämä oli aika harvinaista. Ilmeisesti koko ajan oli kuitenkin jokaisella, ei monta kertaa runkosarjan kaala aikana ollut semmoista koko ajan. Miten se sunnuntaina onnistuu samalla? Tämä sama rentous, kun saa ja saadaan, niin kyllä me sille sitten pärjätään. Meillä tuo materiaali, niin kuin tuossa näkyy, niin on hyvä. Samalla tavalla mennään, lähdettiin teemalla pallo kerrallaan ja koko aika, ja se toimi nyt sillä tavalla, että ei mietitty lopputulosta, vaan mentiin aina jokainen pallo kerrallaan. Joskus hävittiin ja sitten ruvettiin keskittyä seuraavaan ja jatketaan silloin. Sitten vielä se, että pääsitte oikeastaan ekan kyllä Perpon torjunnan oppimaan. Miten te sen teitte? No sanotaan, että me otettiin nopea keskipeli mukaan ja
se jos vaikeuttaa vastustajaa, että joutuu keskaretkin vähän sitten kattelemaan, että ei lähde valmiiksi sinne laitoihin, niin se varmasti auttaa. Työelämään valvoa ja mietit, mitä tehtäisiin. Kyllä me sitä käytiin läpi tuossa aamulla, että mistä se pitäisi aukoa toi peli. Ja nyt se näytti onnistuvan. Pavel, Antti Ylitalo played only one set. What is the situation? Not good. Not good. Which is the problem? It's the knee. The knee, and it's all the season. And he was yesterday in the first set still direct in the beginning of the game. In very bad situation, but finally he played the game and quite good, but it was too much, not time for the recovery, and today was really not is possible. Is he playing on Sunday? That will we see tomorrow. That is the change day to day, I suppose. I hope so, because we have only 2 minute blocks and there is... Yeah. Eli kysyin Antti Ylitalon tilanteesta. Antti pelasi vain yhden erän tänään ja Pavel totesi, että ongelma on polvi, mikä on vaivannut pitkin kautta. Ja eilen se oli jo ensimmäisessä erässä vihotteli. Itse asiassa ottelun ensimmäisen pallon jälkeen eilen sitä hoidettiin jäällä. Ja nyt tänään se ei sitten kestänyt. Ei ollut aikaa. Yksi yö ei riittänyt siihen, että se olisi palautunut tähän päivään. Ja hän toivoo, että Antti on pelikunnossa sunnuntaina, mutta ei ollut ihan varma siitä. Ja tosiaan hän totesi, että keskitorjorintama joka on laaja heillä. Okay, I think that was all. We'll see on Tuesday. We'll see. Yeah. Not the German more time to okay, kiitos. Tosiaan sunnuntaina on seuraava matsi Rovaniemellä ja seuraava matsi sitten täällä Raisiossa ensi tiistaina. Tähän meillä on lähes varma tieto, että tiistaina pelataan. Kiitoksia. Thank you.